Joten olisi tarkoitus lähteä tuon Matilanjärven kierros kiertämään. Se on noin 5,5 kilsan mittainen rengasreitti, mikä menee tuon Matilanjärven ympäri täältä jo kansallispuistossa. Ja siinä löytyy useita laavupaikkoja, grillaus, tulentekopaikkoja ja muuta siitä ympäristöstä. Normaali lähtöpiste on tuolta Teijon luontokeskukselta, mutta me lähdetään täältä Mikossuolta liikenteeseen, koska se sopii paremmin ehkä meidän makkaranpäästösuunnitelmiin ja noin laavut osuu sit paremmin vähän tonne niin kuin loppupäähän, keskivaiheelle tai loppupäähän vaihtoehtoisesti, riippuu missä pysähdytään makkaralle. Niin sen takia lähdetään täältä, mutta täältä pääsee myös hyvin lähtemään liittymään siihen reitille. Sumusta ei paljon näy järveä tuolta taustalta, mutta siellä se on. Nyt on 27. päivä joulukuuta. Lunta ei ole yhtään, mutta ei se oikeastaan tämmöisessä metsässä paljon haittaa. Tietysti ei ole semmoista talvifiilistä, mutta muuten täällä on ihan komia ja tunnelmallinen keli tälleen ilman luntakin ja sumusena. Tämä kierros on merkattu aika hyvin tuollaisilla oransseilla merkeillä noissa puissa. Ei kovin helposti pitäisi voida erehtyä niistä. Tämä Matilanjärven reitti on myös suosituin reitti ilmeisesti näistä kansallispuiston reiteistä. Ja tää onkin ihan kiva, se menee aika pitkälle järven rantaa koko matkan. Ja tässä on useita tämmöisiä hyviä eväspaikkoja ja myös sit laavuja ja tulipaikkoja, niin en ihmettele, että on myös sanotaan kohtuullisen helppokulkuinen ainakin omasta mielestäni, että ei ole mikään järkyttävän raskas eikä hankala myöskään kulkea. Tänne päin. Noniin. Niin kuin näkyy, niin korkipoikakin menee ihan vaivattomasti reittiä pitkin.
jännä tunnelma. Kato. Taas löytyisi tämmönen kivi. Olet kultakimpalla. Ja lukee Muista Salo. Lukeeko niin? Tämmönen löytyy. Olet kultakimpale. Ja siinä lukee, miten näkyykö se hyvin tässä. Lukeeko siinä Muista Salo? Täytyy katsoa myöhemmin toi tästäkin. Muista Salo. Tämmöisestä paikkaa. Ei paha. Tää vai mitä Edi? Edi. On vähän jäässä. Ihan pikkuisen. Tänne. Se taitaa just joskus kamerassa näkyy, mutta tossa on ihan kivenheiton päässä toi Isoholman saari. Siihen ei nyt tästä tietenkään pääse, mutta sinne pääsee suppilaudalla veneellä tai sitten kun on jäitä, niin jäitä pitkiä. Sieltä löytyy myös laavupaikka ja tulipaikka, missä voi hyvin myös vaikka yöpyä. Mutta ei meinaa kyllä nähdä edes tuohon ihan vähän matka päähän, kun on niin kova sumu. Katsos, tähän joku tehnyt tämmösen penkin, missä voi ihastella. Tuolta välistä näkyy se Isoholmasaari. Siellä on kanssa laavuhommia. Edi! Mennäänkö? järven länsipuolelta. Tämä menee hetkeksi aikaa tuonne tielle. Niin kuin näkyy, niin tuolla on yksityisalue. Siellä on rannassa jonkin verran noita yksityisalueita ja asutusta ja muuta, niin me lähdetään tuosta eteenpäin tietä pitkin ja mennään pikkusen aika Matildidaalin kyläraittiin. Ja käännytään taas vasemmalle kohti mettää niin sanotusti ja sieltä mennään sitten taas pieni pätkä Matildajärven rantakallioita, kunnes saavutaan siihen luontokeskukselle, Teijon luontokeskukselle ja siihen, mistä periaatteessa reitti on niin kuin suunniteltu lähtevä. Miten sä katsot niin tarkkaan? Paikotelleen, mutta ei paha. No ei niin, paha. justiin. Et kyllä siellä, jaha, sit ollaan ystäviä. Nee. On siellä paikotellen vähän tätä Joo, märkää. niin mä varmaan ajattelin, että varmaan on sen verran, tai varmaan kerki jäätyy vähän ja sitten kun tuli vettä, niin
Mut hyvin sä pärjää. No näin justiin. No niin, jatketaan tästä. Moikka! No niin, Edi löysi kavereitakin matkan varrelta. No niin, nyt tulee tähän Matilda kyläraitille. Se näkyy, että tuolla olikin Matilda kokousjuhlatalo. Tuolla päin on ne alpakat ja marina, ravintolat sun muut. Ja tonne päin me lähdetään kohti Matilajärven rantaa takaisin. Mut vähän matkaa mennään tätä kyläraittia pitkin. No niin, ja nyt käännetään takaisin tonne kohti mettää, kohti luontokeskusta Matildajärven tielle. Edi tietää jo minne mennään. Tässä on myös tässä Matildajärven tien alussa on yksi parkkipaikka, mistä voi lähteä liikkeelle. Tästä lähtee myös toi esteetön ulkoilureitti, mikä on noin 600 metriä, menee tonne Kariholmalle. Ja se lähtee tästä. Siinä Kariholmassa on myös semmonen isompi keittokatos, missä voi tehdä tulet. Siinä pitäisi löytyä myös polttopuita. Voidaan katsoa siltä, miltä näyttää. Mut nyt jatketaan kohti Kariholmaa ja saavutaan Kariholmaa. Täällä on tommonen pieni rantakin. Tää laituri ja pieni uimaranta, siitä pääsee uimaan. Ja täällä olisi katon näköjään vähän hiilostakin vielä, jos tulet hyvin tehty. Täällä onkin joku käynyt. Mutta tää ei ole vielä se paikka, missä paistetaan makkarat. Se tulee vasta myöhemmin. Täällä on hyvät isot tilat. Iso pöytä. Myös katettu pöytä. Sitten täältä löytyy myös katsoa laituria. Näin se Edi kattoo laituri. Noniin. Sumusta on vai mitä Edi? Kariholmasta reitti jatkuu ihan tätä rannanvierusta tonne kohti luontokeskusta ja sieltä lähdetään sitten taas kiertämään järveä ja muuta kuin eteenpäin vai mitä Edi?
saavuttiin luontokeskukselle. Luontokeskukselle, jossa on tommosia vuokrattavia mökkejä. Ja sitten täällä on myös kalustevuokrausta, jotain veneitä ja suppilautoja ja sen semmoista. Ja tässä on myös iso parkkipaikka, mistä myös tämä Matildajärven kierros niin tavallaan virallisesti lähtee. Nyt ollaan siinä pisteessä. Tuolla näkyy parkkipaikka. Parkkipaikka ja se itse luontokeskus on tuolla. Tuolla pilkottaa tuolta välistä. Ehkä näkyy siellä. Siellä takana. Otetaan eteenpäin. Eli tänne. Tästä pääsis myös tuohon Jeturkasti luontopolulle, mikä kiertää tuo vähän eri puolella. Täällähän menee tosi paljon näitä eri reittejä. Täältä ei ole kansallispuistossa, mutta tosissaan tämä Matildajärven kierros on se suosituin niistä. Nyt ei ole paljon porukkaa tuolla parkkipaikallakaan. Ei muuta kuin eteenpäin. Katsotaan tonne Viks-Pekinlahteen. Sitä laavua vähän meinasi, että siellä otettaisiin makkarat, mutta katsotaan. Eli tänne päin. On melontakartta. Voi lähteä melomaan. Tossa on toi venelaituri. Siitä pääsee ainakin kätevästi suppailemaan ja tietysti myös veneellä sitten tonne Matildajärvelle. Tosta on tullut lähettyä useampaan otteeseen suplaudalla suppailemaan tonne järvelle. Se on hyvä paikka lähteä ja sitten kun auto on kanssa tuossa lähellä, niin saa helposti siitä laudan kannettua tänne. Hedi ottaa pienet törkyt sieltä. Sitten jatketaan eteenpäin. Oho. Tuvan. Tästä mentäisiin Roosinniemeen, mikä on tuommoinen niemen kärki tuolla, missä on myös laavu, mikä on ehkä semmoinen oma lempitulipaikka tässä Matildajärven reitillä. Mutta ei mennä tällä kertaa sinne, mennään tuonne Viks-Pekinlahteen, mikä on tuolla lähempään meidän autoa, niin käydään siellä sitten makkaralla.
reitti ympäri. Nyt ollaan tässä Viksbäkilahdella, missä on myös laavu, se vähän sauhuaa. Siinä on ilmeisesti joku tänään jotain jo grillaillut tai keitellyt. Ja nyt me sit pistetään siihen tulet ja ruvetaan tekemään makkaraa. Maistuisiko makkara? Ups. Yritän tehdä pilkkeitä. Mä en ole mikään kokenut eräkävijä. Vasta ihan viimeisinä tai viime vuosina kiinnostun enemmän tästä retkeilyhommasta ja täysin aloittelija. Eli kaikki asiat, mitä tässä nyt tehdään, niin on niin kuin harjoittelu. Ja monet vielä ihan ensimmäistä kertaa. Ei mikään nätti, mutta siitä se lähtee. Hyvä. Ei tehdä mitään isoja nyt. Isoja tuli, meillä on vaan muutama makkara, juodaan kahvit ja sitten lähdetään ennen kuin rupeaa tulemaan pimeä. Se lipa. Joo. Ole hyvä. Toivottavasti maistuisi. Anna itselleen tuohon pari lämpimään. Mä laitan kaksi itselleni pari lämpimään ja katsotaan saisiko säkin sit pienemmän kuin. Hienosti. Vähän vettä. Makkarat paistuu ja viimeinen stoppi. Matilajärvi tämmöisenä sumuisena joulukuisena päivänäkin ihan hieno paikka. Hieno paikka ulkoilla, vai mitä Edi? Pistä tassu. Hyvä. Oho, aika likainen tassu. Täytyy melkein näyttää, kun mulla on no niin. Täytyy näyttää, kun mulla on rinkkana. Tai no, on se tavallaan tämmönen. Tää on niinku kameralaukku. Tää aukeaa täältä selästä ja tonne laitettaisiin sit kaikki kameratarvikkeet ja muut systeemit. Niin mulla on semmoinen, mulla ei oikein mitään retkirinkkaa olekaan vielä. Mutta tämmöisen pienellä päiväkävelylle, niin tommonen kameralaukku sopii yllättävän hyvin. Toki ei se ihan optimaalinen ole tähän hommaan, mutta paremman puutteessa niin sekin toimii. Kamat saatiin sinne. Eli kuiska. Hyvä. Kuiska. Yes. Hyvä. Kyllä maistuu. No niin, sit otetaan vähän makkaraa. Hyvä on. Syödään tässä makkarat ja keitetään kahvit ja lähdetään sitten kohti autoa ja kotiopäin pikkuhiljaa. Hyvä maistuu, vaikka sinappi unohtui kotiin.
Ai niin. Tiedättekö te, miten tuplapaketti pitää avata? Tuplapatukapaketti. Näin. Näitä molemmit puolilta. Tupla hienosti esiin. Nyt tiedätte, jos ette vielä tiennyt. Näkemiin. Noin.